Nyt kysymyksiä ja kommentteja. Juhani Lehto, ole hyvä. Kuuluuko jo? Kuuluu. Mä oon tässä tutkimusryhmässä tämmöinen tutkiva potilas. Olin aikuinen jo silloin, kun kansanterveyslaki tuli voimaan ja jäin eläkkeelle 43 vuotta sen jälkeen. Sinä aikana mä en käynyt kertaakaan omassa asiassani terveyskeskuksessa. Lasten kanssa kyllä kävin. Mä olin kaiken aikaa, hoidin itseäni työterveydenhuollon kautta. Viimeiset 15 vuotta olin saman työnantajan palveluksessa ja siellä mulla oli aina mahdollisuus päästä samalle lääkärille ja samalle hoitajalle. Ja sitten kun mä jäin eläkkeelle, mun piti lähteä hakemaan Hämeenlinnan kaupungista itselleni. Sit se malli, millä mä jatkan tästä eteenpäin, mulla on pari kroonista sairautta, mutta ei mä välttämättä tarvi lääkärille kuin kerran vuodessa uusimaan reseptit. Ja soitin Hämeenlinnan terveyskeskukseen. Siellä on erittäin hyvä puhelinpalvelusysteemi ja vastapuhelusysteemi, eli siitä sanoisin heti kiitoksen. Mutta mun kysymys oli se, että missä täällä mä voisin saada varmuuden siitä, että mun ei kun mä en vaihda, niin se toinen puolikaan ei vaihda. Eli siellä ei vaihdu ihmiset kerralta toiselle. Hoitajien osalta sanottiin, että ei vaihtuvuus kovin iso, mutta se on kuitenkin tämmöinen tiimimalli. Ja lääkärien osalta sanottiin, että nämä pysyvämmät lääkärit on varattu kyllä niille, jotka tarvii enemmän kontakteja. Eli homma ei toiminut. No mä soitin sitten Hattulaan. Mulla oli ihan hyvä mahdollisuus käydä siellä. Sama tilanne. Mä soitin Terveystaloon. Mä soitin Mehiläiseen. Ja sama kysymys. Yksikään ei kyllä nyt tarjoamaan mulle sitä laatua, jota mä olisin halunnut. Ja sitten mä rupesin katsomaan tätä EU-omaa hoitosysteemiä. Hämeenlinnassa ainakin on preferoitu se, että vastapuhelujärjestelmä toimii hyvin, mutta sähköpostiperusteinen järjestelmä, siellä ei voida luvata sitä, että sieltä saa esimerkiksi kontaktin takaisinpäin silloin, kun tarvitsisi ehkä niin kuin sanotaan nyt vaikkapa vuorokaudessa. Eli kyllä meillä on aika paljon semmoisia juttuja, että jos te, kun täällä suurin osa teistä on työterveydenhuollon piirissä, niin sitten kun te tuutte tähän mun asemaan, niin tulette hämmästymään siitä, että kuinka suuri ero on työterveydenhuollon ja perusterveydenhuollon välillä. Ja sitä kannattaa kyllä miettiä, että mikä on se asiakkaan kannalta se iso laatu. Ja mä väitän, että paljon suuremmassa määrin kuin näissä keskusteluissa on tullut esiin, se laatu olisi se, että se vastapuoli ei vaihdu koko ajan. Ei niinkään se, että minä saan vaihtaa. Selvä. Sitten siellä. Ole hyvä. Kiitos. Anne Santalahti Ylöjärveltä. Minulla olisi ollut pari kommenttia tuohon lähinnä Hämeenlinnaa olisin kysellyt, kun jäin miettimään sitä integraatiota. Mä olen tehnyt urani aika pitkästi perusterveydenhuollossa ja mun mielestä toi, minkä te olitte siellä tehneet, niin mä kutsun sitä toimivaksi perusterveydenhuollon kokonaisuudeksi, joka on ollut mahdollista toteuttaa siitä lähtien, että kun sitä on vaan johtaja johtanut, niin toi on ollut kaikki mahdollista. Esimerkiksi pienessä kunnassa niin toimii noin kaikki, jos on yksi terveysasema, niin toi kaikki oli järjestettävissä. Silloin kun oma lääkärijärjestelmä tuli, niin toi ihan kaikki oli järjestettävissä, minkä tuolla teitte, mutta mikä se integraatio tuossa on? Siis millä tavalla tuohon oli yhdistetty erikoissairaanhoito tai se sosiaalipuoli, että siinä sanottiin päihdehuollosta, että Lahdessa siinä tuntui olevan enemmän, että vanhustenhuoltoa ja päihdehuoltoa oli integroitu, eli siinä tapahtui integraatio. Mutta sitten se toinen kysymys, mitä Suomessa tapahtuu koko ajan, on se, että vanhuslaki sanoo, että vanhukset ei ole enää laitoksissa, vaan he tulevat perusterveydenhuollon vastuulle. Vammaiset myöskin on tullut, kehitysvammaiset. Ne on hyvin vaativia ryhmiä hoitaa, ja mun mielestä siinä on semmoinen asia, jossa pitäisi paljon enemmän miettiä sitä integraatioa ja sitä, että nämä muodostaa nämä paljon palveluja käyttävät ihmiset, niin ne on se 10%, mutta niistä puolet on ihan oikeasti niitä, jotka tarvitsee sen palvelun. Ja jos me haetaan kustannussäästöä, niin tässä kannattaa nyt, kun sitä analysoidaan, niin miettiä, että miten se oikeasti se homma menee.
Ja sitten tuohon työterveyshuoltoon, että tällä hetkellä työnantaja saa kilpailuttaa työterveyshuollon, ja mä tiedän monia paikkoja, joissa se vaihtuu 3 vuoden välein se työterveyshuollon antaja. Joo, sitten oli hyvä. Joo, eli tuohon integraatiokysymykseen, niin voi olla, että vähän epäselvästi kuvasin sitä. Eli nämä satelliittiasemat, niin nehän toimii just niin kuin sanoit, että vähän niin kuin perusterveydenhuolto. Eli siellä ei ole näitä erikoislääkäreitä eikä päihdeterapeutteja. Mutta siellä on, niin kuin, siellä on siis lääkärit, hoitajat, eli lähihoitaja, sairaanhoitaja, sitten psykiatrinen sairaanhoitaja, fysioterapeutti. Niin kuin erikoissairaanhoitoon. Niin, erikoissairaanhoidon suuntaan. No, se on kyllä vielä niin kuin kehitteillä se puoli, että osaisiko Jan vastata tuohon paremmin, että meillähän on niin kuin näitä erikoislääkäreitä on siellä kyllä niin kuin siellä tiimeissä mukana, eli on keuhkolääkäriä, geriatria, sisätautilääkäriä. Eli semmoinen niin kuin konsultaatiokäytäntö, että ei välttämättä lähde se lähete sitten niin kuin eteenpäin, niin semmoinen on mahdollista. Mutta sitten tämä niin kuin horisontaalisella tasolla sitten perusterveydenhuolto, erikoissairaanhoito, niin siihen en oikein osaa ottaa kyllä kantaa. Tuolla Vesalla taisi olla sitten pari tähän liittyvää kysymystä. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Tosiaan tätä lähetystä on voinut seurata koko päivän myös netissä. Me ollaan saatu muutamia kommentteja sieltä. Tämmöinen kriittinen palaute tuli äsken, että brittiläisessä, tanskalaisessa ja norjalaisessa perusterveydenhuollon valinnanvapausmallissa keskeistään hoitosuhteen jatkuvuus, potilastuntemus ja perheen tuntemus. Suomessa tämä ei ole mitenkään esillä. Eli tällaisen huomion oli tehnyt yksi nettilähetyksen seuraaja. Ja sitten toinen katselija haluaisi kysyä Hämeenlinnalta oletettavasti. Hän kertoo, että pitkäaikaissairaus ei suojaa miltään akuuteilta sairaudelta. Eli kummassa kanavassa tämmöinen pitkäaikaissairas, jolla on jokin akuutti vaiva, niin missä hänet sitten hoidetaan? Hänet hoidetaan siellä terveyshyötypalvelussa. Eli toki siellä hoidetaan sitten kokonaisuutena, että akuutitkin vaivat. Oliko sitten Timolla vielä tämä jotain kommentoiva? Ole hyvä. Joo, mä ajattelin kommentoida tuota integraatiota. Me ei sitä haastattelua oikeastaan määritelty mitenkään, että mitä sillä tarkoitetaan. Ja se pääpaino meni juuri näin, niin kuin sanoitkin, että se oli sitä terveysaseman sisäistä kehittämistä kuitenkin. Sitten se, missä se nyt ehkä tulee, sitten on nämä erikoislääkärit, sosiaalityöntekijät, ja niin kuin sen tyyppiset ammattiryhmät, jotka ei ole siinä perinteisesti terveysaseman sisällä. Tämä ehkä johtuu nyt siitä, että kun se terveysasematyö ei vaan ole ollut kunnossa, niin se on ollut se painopiste, mitä on haluttu ensin laittaa kuntoon. Sitten vanhustenhuollosta se, että se ei oikeastaan näissä kunnissa noussut esiin, koska siellä vanhustenhuollossa yleensä oli joko geriatrisen sairaalan tai sitten terveysasemalta erikseen lääkäri. Eli periaatteessa ne, jotka on kotihoidossa tai palvelutalot on itse asiassa mulle kysymysmerkki vielä tällä hetkellä, mutta laitoshoidossa, niin he ei oikeastaan ikään kuin käy siellä terveysasemalla juuri ollenkaan. Käytännössä heillä ei siis ole valinnanvapautta kyllä ollenkaan, mutta se integraatio ei noussut ainakaan täältä päin katsottuna. Ja se oli yksi meidän tämmöinen pohdinnan aihe, että pitäisikö meidän käydä siellä kotihoidon puolella tai vanhustenhuollon puolella kysymässä, että miten he sen kokee. Kiitoksia. Nyt nautimme pikakahvi 15 minuuttia takaisin 5 vaille.